aivan uudet kujet. Lähdetään käymään nyt siellä luutohtorilla. Vieläköhän alakerrassa haisee kakka. Mä en ymmärrä, minkä takia jonkun pitää taas olla niin kateellinen, kun joku ihminen velaksi ostaa auton, niin ei täällä kuulemma tee pikapilla mitään ja tommosella pienellä henkilöautolla pääsee ihan yhtä hyvin turvassa kuin millä tahansa muullakin. Vaan noista on maavara aika pieni, että tällä puolet korkeimmassa vedessä pääsee menemään. Nyt ei muuten enää haise kakka. Saa nähdä, tuleeko vettä kohta. Sen verran on pilve. Olisi kyllä hyvä, että ne pesi tämän auton samalla tuolla portilla. Hyvä palvelu. Ei ole kääntyville sekaista. Minkälainen tämä Thaimaan liikenne olisi, jos kaikki noudattaisi liikennesääntöjä? Se olisi varmaan yhtään sen parempi, olisi hitommoiset jonot. Is that ball turning? Tässä on kans yksi katumarkkinapaikka. Tämä on kyllä tää sukunvitti ihan tukossa, kun tuohon tulee markkinat, niin se on periaatteessa silloin 1,5 kaistaa käytössä.
asiasta. Ei tuu vittu mitään, perkele! Käytiin sitten luulääkärillä ja oteltiin vähän useampia röntgeneitä. Ja röntgenien perusteella sanoi tuo lääkäri, että luut on tulehtunut. Ja se sanoi vielä, että todennäköisesti luusyöpä. Kysy kyllä, että varataanko heti toi MRI. Kuvaus olisi päässyt heti, mutta tiesivät vaan, että hinta on yli 10 000 patia, mutta ei tiennyt tarkkaa hintaa, niin eipä jääty sitten siihen. Nyt mennään sitten 25. päivä Pattajalle sen lääkäri, joka ton leikkas, niin sen luo. Katsotaan nyt, mitä se sitten haluaa. Se joutuu teettää uudet röntgenit, koska täältä ei annettu röntgeneitä mukaan. Sanoi, että jokainen sairaala saa tehdä omat röntgeninsä. Vaikka mä ne olen maksanut. Tai mun sosiaaliturva. Mutta joo, eivät antanut, ei voinut sähköpostilla laittaa mulle, eikä ne siirry tonne Pattajan sairaalaan ne röntgenkuvat. Eli siinä menee aikaa hukkaa, että otetaan Pattajalla röntgenit uudelleen, sitten takaisin kirurgille. Kirurgi on siellä ehkä kerran kuukaudessa. Sitten kun se selviää, niin katsoo ne kuvat, niin sitten se määrää sen MRIin. Jos Pattajalla ei ole sitä tai mitään noita tomografia tai muita skannityylisiä laitteita, niin sitten tullaan taas takas tänne ja sitten ne otetaan täällä anyway ne kuvat, mutta ne ei maksa silloin mulle mitään, kun ne tulee lähetteellä. Do you go? I forget my soap. Yeah. Mut joo, käydään hakee vähän jääkahvia ja tommosta. Right.
think they didn't check the gearbox. Joo, sen mitä voisi tehdä, eikä maksa teille mitään, niin jotka vielä ei ole kanavaa tilannut, niin tilatkaa kanava ja ehdottakaa muille tilata kanavaa. Mitä enemmän noita tilaajia saa, niin sitä enemmän sitä sitten ehkä rupeaa videoilla saamaan itselle rahaa. Tarkemmat kuvaukset, meneekö ne sosiaaliturvan piikkiin. Mä tiedän kyllä henkilöitä, jolla on mennyt 500 tonninkin hoidot niin sosiaaliturvan piikkiin täällä. Niin luulis sen nyt menevän mullakin. Ja se hoito vasta kallista onkin. Se on useampi 100 000. Siis jos siellä nyt on se luutulehdus ja jos siellä nyt on se luusyöpä. Mut se nyt selviää sitten niistä tarkemmista skanneista. Se on aika jännä juttu, ettei ne osaa sanoa hintaa jollekin kuvaukselle. Aika perusasia kuitenkin niinku. Joku nilkan skannaus, niin kyllähän tommoselle pitää olla tiedossa tarkka hinta. Niitä on varmasti tehty ennenkin. Eipä tässä purraa hammasta ja odotellaan. Nyt ostetaan donatseja. สวัสดีครับ Thank you Why I open door Nyt vedetään vähän tienvarsidonitseja. Nää on hyviä. Jos ikinä täällä ajelette ja pysähdytte liikennevaloihin, missä ne myy näitä, niin ehdottomasti kokeilkaa. On hyviä. Vähän tietysti sokuria, mutta 5 patia kappale. Pikkuhiuko on oikein hyvä. Nyt pitääkin ajella rauhallisesti, tuu enempää sakkoja. Vaikka se yksi nyt ei ollut ylinopeussakko, vaan se oli valkoisen alueen ylityssakko. 80 vajaa 90 on ihan ok ja 90 varmaan 95 on ihan ok. Tietystihän se säästää polttoainetta, kun ei ihan hirveästi yli 90 ajele. 88 aika optimaalinen, jos kulutusta ajatellaan. Näin. Maybe we take from here something to eat for me. What do you want to eat? I think.
semmosta. Siihen tömähti. Onneksi pahipas. Perkele! Tää on taas tämmönen päivä. Ei kyllä saisi väistää, kun ei tiedä mitä tuolla vasemmalla puolella on. Pitäis vaan antaa mennä. Sitten jos vasemmalla puolella, vaikka ei saa ohittaa vasemmalta puolelta, mutta jos siellä mopo ohittaa ja sen teilaa tonne, niin maksajaksi joutuu, vaikka se on rikkonut laki. Niin ennemmin jos toinen tulee vastaan ja ajaa sun kaistalle, niin ennemmin antaa pärähtää keulaan, kun teillä tai joku muu. Ainoastaan tietysti jos on kamera, niin kuin meillä on kamera autossa. Nyt oli taas toi tupakin sytytin laturi tullut ulos tuolta, eli oli lakannut nyt ei ollutkaan kuvannut, ei varmaan koko päivänä. Tai se saattoi löystyä tuolla kun sairaalasta lähettiin ja mä jouduin tulla apparin paikalta tähän kuskin paikalle, kun ei mahtunut toiselta puolelta, kun oli auto niin lähellä siinä. Sitten kun kameranäyttöä ei näe tästä kurkottelematta, kun se on tuo peilin takana, niin aina vähän jää huomioimatta, että onko se päällä vai ei. This have to check all the time, is it on or no? Now I think not all day. Why do you have to sit here? He's the security. But I don't understand why he had to wear helmet. Motorbike helmet. And he don't drive motorbike. I don't know. Funny. Lajittelukeskus käynnissä. Näin se kierrätys täällä pelaa. Aika varmaan pian joku harjateräs tosta renkaasta läpitte. On niin ruosteessa noi ritillä. Ehkä semmonen vieno tuulahdus on vielä. Mut ei silleen paha enää. Maybe we have to go Pattaya hospital tomorrow and tell what he told and that we need scan or MRI or something quickly. Did he wrote anything what he think I have that I can show the Pate doctor? No. What the fuck? How they know in Pattaya what happened? So have to tell by us. Ei vittu mitä touhu. And how about the doctor certificate for company? Have? And that tell I maybe have bone infection and cancer. Yeah, it's the bone infection. But not cancer, why? Because they are still not sure. That's why they want to do MRI.
Okei. Okay. No, sitten haetaan pattajalta uusi lähete tuohon samaan sairaalaan, että saadaan tota kuvattua. Vittu on tää touhua tää, kyllä semmoista byrokratiapaskaa, että hohojakkaa. Ei voi mitään, katellaan, ihmetellään mitä tulee tapahtumaan. Se on morkki. Jotain sekaan, että siitä saa paremman makusta. Jauhelihalla tietenkin. Mitä nyt toivoo, ettei oo mikään luusyöpä kyseessä. Sehän nyt ei ois hauskaa enää ollenkaan. Varmempi, jos jättää auto ulos, vaikkei se nyt oo kiva. Kiva jättääkään. Tähän kuitenkin jonkun aikaa paistaa aurinko tähän kujalle, mutta yhtään ei tiedä, että tulee vielä rankempi sarenne. Sitten kyllä lainehtii joka paikka autossa. Parkkihallissa. Mut joo, ei tässä muuta kuin tuota sisulla me mennään eteenpäin ja katsotaan nyt, jos pääsee noihin skanneihin jossain vaiheessa. Selviää tarkemmin, että mikä siellä on. Luun tulehduksesta se oli aika varma se luulääkäri. Mutta selvinnee sitten. Eli varmaan pitää huomenna mennä jo aamusta Pattajan sairaalaan ja pyytää, että ruvetaan tuota hoitaan tilannetta sen vaatimalla tavalla nyt jo. Ja sitten nähdä se kirurgi 25. päivä. Katsoo, että miten se sitten, mitä se haluaa tehdä ton jalan suhteen.
you like my spaghetti